menossa Aakenustunturille ja tähän on näköjään nykyisin merkattu tämmöiset kyltit laitettu tähän, että tähän Pyhäjärven tien varteen. Eli tästä on tämmönen lyhyempi reitti tuonne tunturin päälle Aakenustunturia. Siihen ei ole laitettu, mutta oletettavasti pakko sanoa. Mennään Aakenukselle, kun kerran tässä Pyhäjärvikin lukee. Ei mahu. Mitä? Johanna väittää, ettei mulle mahu toi vyö. Se on liian pienellä se vyö, ei sinne muusta replikaa. Ja kato, siellä on vahva usko on siihen, että siellä on mustikkaa. Iita takaisin! Et sä vielä lähde? Missä Lillan on menossa? Olet menossa retkelle? Joo. Iita luulee, että pitää pysähtyä, kun Lillan kiskoo hihnasta. Nyt on taas kyltti ja vieläkään ei lue Aakenustunturia, mutta käännymme tästä Pyhäjärviin ja ylläs suuntaan. Tuonne noin lähtee polku, niin eiköhän me sieltä päästä ylös. No niin, reitinvalinta oli oikea. Eli tosta Pyhäjärven tieltä niin semmonen, mitä tästä nyt valehtelisi, kilometri 200, kilometri 300 metriä, niin sitten alkaa nousemaan pikkuhiljaa tuonne tunturiin. Koirat löysi mukavan mutalammikon täältä. Joo, sä tulet siihen. Kun on vähän pienempi maavasa, niin uppoaa vähän enemmän suhteessa. Poikettiin vähän polulta, että kun näytti vahvasti, että menee väärään suuntaan tuo reitti ja lähdettiin kiipeämään tätä rinnettä ylöspäin. Ja kauheasti on noita mustikoita täällä, että jos tekee niitä mieli, niin kannattaa tehdä tänne retki. Pikkasen alkaa jo ruskaa olla mustikan varvuissa. Joo, Lillan tykkää kovasti mustikoista. Ja saa vaan vielä itse kerätä. Joo, siinä sulle. Kuivaa se on ollut täälläkin. Tässä on normaalisti lampi. Nyt siinä on vain tuommoinen entinen lampi. Siinä on poronjälkiä sitten näkyy pohjassa, kun ovat siitä kulkeneet. Mutta nyt tosissaan tultiin tähän loppu tämä metsä ja sinne sitä lähdetään kiipeämään. Lillan tykkää jo vähän makoilla, eli mennään nyt rauhalliseen tahtiin, että saavat pitää taukoja. Täällä ilmeisesti haisee vähän poroa, kun tankki on vähän käpinöissään, että pitäisi päästä tuonne menemään. Rankkaa tämä tunturielämä. Tähän pittiin taukoa, niin illan nukahti ihan täyteen uneen, eli pidetään nyt vähän pidempi tauko sitten, että saa nukuttua. Eli kohta se on taas virkeä. Sieltä löytyy hyvä taas joki tai puro. Hyvä paikka lotrata. Tässä näkyy tämä Amerikan Akitan ja Newfoundlandilaisen ero. IT-tankki on aika lailla kuivilla, mutta
Lillanista on mukava mennä pohjia myöten. Testin paikkaa menossa, niin hommasin tämmösen tuulikelejä varten tämmösen tuksun ja tämmösen äänittimen, että josko pikkasen niin pystyisi jotakin kuulemaankin, kun tuolla ei niin kameran mikki ei oikein ota. No niin, no sehän ei tietenkään ollut päällä, jotenka nyt on uusi testi, eli katsotaan nyt, että kuuluuko sinne nyt hyvin. Eli ollaan täällä Aakenustunturin päällä ja täällä melkoinen vinkka käy, eli mulla on tosissaan tämmönen äänityslaite ja täällä nyt pitäisi saada sitten täällä tuulessakin jotakin aikaiseksi. Täällä illan mieltä. Niin, ja jos jotakin sattuu kiinnostaa, millaisella varustuksella täällä ollaan, niin tämmöisellä. Drone on matkassa ja kamera ja pari objektiivia ja äänitin ja tämä kamera. Ja Johannan varustuksessa siellä on marjavoima. Eli tää on kauhean mukava tunturi, kun täällä on tätä vihreitä ja sitten tätä rakkaa täällä. Ja tää on tosiaan pitkä tunturi, tää on 7 kilometriä muistaakseni tää huippu. Eli tuolla näkyy tuolla kauempana, kun se kää kaartuu, on tämmönen hevosenkengän muotoinen. Eli me ollaan nyt täällä toisessa päässä, eli Pyhätunturin päässä lähempänä Yllästä. Ja tonne sitten kohti Kittilää lähtee toi toinen puoli ja sitten on tuonne Totovaaran Pirtille on sitten tuolla toinen huippu laskee, että sieltä pääsee sitten kanssa tänne tunturille. Tää on ihan hyvä reitti, kun mennä päästä päähän. Varsinaisia tulistelupaikkoja tässä ei taida nykyisellään olla. Että mä oon ymmärtänyt, että siltä se mökki, mikä tuolla oli, niin tai laavu, niin että se on siltä poistettu, mutta kun ottaa kylmää evästä matkaa, niin hyvin pärjää. Sieltä löytyy. Nyt on märkiä koiria sitten. Eikö Lillan ihan uimaan saakka? Noin. Tunturihilloja. Näitä en olisi kyllä arvannut täällä löytäväni. Niillä ollaan täällä aika korkealla. No, hyvä makuisia. Dodi, nyt ollaan menossa alas, kun alkaa jo vähän niin kuin hämärtymään, meni koko pilveen ja sitten muutenkin ilta saapumassa. Täältähän sitten silloin kun käyttää tämmöistä lyhyintä reittiä, niin paluu on sitten aina pikkusen randomi, koska polkuahan ei ole, niin katsotaan vain tuonne maisemaan ja
Sitten lähdetään mäkeä alas ja niin kauan kun mennään mäkeä alas, niin suunta on oikea. Jos aletaan mennä ylöspäin, ollaan kääntyy takaisin. Ja jossakin kohtaa tulee vastaan polku tai tie ja sitten kävellään sitä pitkin autolle. Löytyy polku. Ja tätä pitkin nyt käpötellään tonne risteykseen saakka ja sitten käännytään vasemmalle ja sitten ollaankin kohta autolla.